Ja tervetuloa Dreamin uusimpaan LinkedIn live-webinaariin. On tätä liveä tässä tehtäessä kaunis kesäkuinen perjantai. Ja ainakin täällä Espoossa on erittäin raikas aamu ollut ja kaikki olosuhteet vaikuttavat tekevän tästä hyvinvoinnille kypsän viikonlopun. Katsotaan tässä alkuun hetki, että porukka pääsee linjoille hyvin ja ei hätää, jos et ole tätä livenä nyt katsomassa, niin tarkoittaa, että katsot sitten tätä tallennetta, eli löytyy sitten Dreamin kanavilta LinkedInistä ja YouTubesta tallenne tästä. Ja tänään meillä on Dreamillä vieraana meidän uusin valmentajamme Petri Wirsenius ja tänään jutellaan vaurastumisen mindsetistä Petrin kanssa. Mutta ennen kuin hypätään vauhtiin, niin jos et vielä ole tullut tutuksi itse Dreamin kanssa, niin nopeasti muutama sananen meistä antaa myös hyvän sitten pohjustuksen ja aasinsillan tämän aamun keskusteluille Petrin kanssa. Eli Dream on kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin ja itsensä kehittämisen, itsensä johtamisen verkkovalmennusalusta. Meillä on nyt 4 vuotta Dreamillä matkaa takana ja dream.fi-osoitteesta löytyy Suomen laajin kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin ja itsensä johtamisen verkkovalmennuskirjasto. Meillä on lähes 30 upeata suomalaista huippuvalmentajaa ja heidän upeata valmennustaan meidän valmennuskirjastossa. Ja tällä hetkellä Dreamin saa käyttöön ilmaiseksi kokeilemalla ja sen jälkeen hyvin edullisella kuukausihinnalla. Kaikki nämä valmennukset, nykyiset ja tulevat käyttöön, mukaan lukien myös meidän uusi Petrin valmennus vaurastumisen mindsetistä. Mä olen Kylliäisen Joonas, yksi Dreamin perustajista. Mulla on oma polkuni entisestä aktiivijääkiekkoilijasta, sen jälkeen yrittäjäksi, jolloin hyvinvoinnista huolehtiminen on ollut mulle eri elämän vaiheissa aina keskeisessä roolissa, joka piti ylläpitää ja kehittää omaa hyvinvointia, jotta pystyi olemaan mahdollisimman hyvässä urheilijakunnossa ja toimintakyvyssä ja myöhemmin sitten yrittäjänä, jotta pystyi olemaan mahdollisimman energisenä tänä päivänä sitten myös isänä. Hyvin erilaisia itsensä johtamisen hyvinvoinnin vaiheita takana. Mutta ehkä eniten mua Petrin valmennusta, kun ruvettiin suunnittelemaan, niin inspiroi oma menneisyyteni siitä, että mä olen pari kertaa omat raha-asiat tosi pahasti möhlinyt. Mä tuun hyvin ehkä perinteisestä keskiluokkaisesta kymenlaaksolaisesta suomalaisesta perheestä, jolle raha oli suhteellisen iso tabu, sitä ei ollut paljon, mutta kuitenkin sitten Ruotsin laivamatkoilla ja silloin tällöin sitten Kanarian saarillakin käytiin, mutta siitä ei oikein puhuttu, että paljon sitä on tai miksi sitä on, mutta varmasti eniten valitettiin aina, kun ei ole rahaa. Ja mun oma suhde rahaan on ollut aina tosi kompleksi ja myöhemmin vasta sit oikeastaan, kun ruvettiin tytärtämme odottamaan, niin otin itseni niskasta kiinni ja onneksi silloin sitten törmäsin Tony Robbinsin. Se oli se vuosi, kun Tony Robbinsin oli just tullut tämä Money-kirja, niin siinä oli aika iso PR myös taustalla. Niin se päätyi sitten mun käsiin ja onneksi ei ollut kuitenkaan sen verran pahemmin möhlytty hommia, että noin 6 kuukaudessa huomasin, että homma rupesi olemaan raiteilla. Ja se oli mulle semmoinen iso aha-elämys, mikä oli itse asiassa ihan keskeisiä tekijöitä, että Dreamia aloittiin perustamaan, oli se, että ei vitsi, että jos mä, jolle tämä raha on ollut mun suurin stressin aihe kaikki nämä vuodet, niin pystyn saamaan näinkin yksinkertaisesti hommia jo paremmille raiteille, niin miksi tästä ei kerrota kaikille, että miten me voidaan itse vaikuttaa siihen meidän taloudelliseen hyvinvointiin ja sitä kautta meidän koko elämän hyvinvointiin.
Mutta kyllä tässä edelleen mä huomaan, että raha on semmoinen mörkö mun elämässä, että se on vaikea, että vaikka sit on ollut nyt vaiheita onnistuneempien yrittäjävuosien ja parempien säästöajanjaksojen jälkeen, että raha on pysynyt ehkä vähän paremmin hattusissa, niin kyllä se on edelleen, mä huomaan, että mulle sellainen asia, missä mulla on kehitettävää, niin suurella innolla olen ylpeä, kiitollinen, että saatiin Petrin valmennus Dreamin kirjastoon ja se löytyy nyt osoitteesta dream.fi. Ilmaisen kokeilujakson kautta pääsee aloittamaan sen, kuten muut Dreamin valmennukset. Ja tästä webinaarista on varma, että tämän keskustelun kautta saat vielä viimeisimpään kipinän oman vaurastumisen mindsetin starttaamiselle. Petri, sellainen monologi. Mitä sulle kuuluu tänä perjantaisena aamuna? Kiitoksia, kuuluu oikein hyvää. Ei siis toi oli musta erinomainen toi sun alustus tähän, kiitos siitä, koska itse asiassa tosta juuri tässä vaurastumisen mindsetissä on kysymys, että niin kuin sä sanoit hyvin tuossa itse, että miksi tätä ei kerrota kaikille, että jokainen pystyy siihen omaan taloutensa vaikuttamaan. Ja itse asiassa juuri tuosta asiasta on myöskin tässä kyseisessä valmennuksessa kysymys. Eli ensinnäkin, niin kun puhutaan rahasta, puhutaan sitä henkilökohtaisesta taloudesta, niin tämän valmennuksen tarkoituksena ei ole suinkaan tehdä rahasta ja rahan haalimisesta, vaurastumisesta ihmisten elämän keskipistettä, vaan päinvastoin niin kuin auttaa luomaan sellaisen mindsetin, sellaisen niin kuin ajattelutavan, joka käytännössä sitten myöskin johtaa sinne toimintaan niin, että oikeasti pystyisi elämässään keskittymään niihin itselle tärkeisiin asioihin. Eli niin kuin tuossa sunkin alustuksessa puhuit, että siinä vaiheessa, kun sitten oli tytär tulossa, niin siinä vaiheessa tavallaan niin kuin tuli jotakin sillä tavalla merkityksellistä, että se tavallaan haasto sitten niin laittamaan niitä asioita järjestykseen, jotta oikeasti olisi sitten niitä voimavaroja, jotta olisi niitä resursseja keskittyä elämässä niihin tärkeisiin asioihin. Eli tässäkin valmennuksessa niin se pääasia ei ole raha, vaan pääasia on se henkilö ja ne henkilön niin kuin uskomukset, toisaalta sitä rahaa kohtaan, rahan käyttöä kohtaan, mutta ennen kaikkea uskomukset itseen sen rahan kanssa toimijana. Niin niitä valmentamalla saadaan sitten siinä elämässä parempia tuloksia sen rahan kanssa. Ja se onkin ehkä hyvä disclaimeri tässä vaiheessa sanoa. Mä muistan elävästi, kun mä ensimmäisen rahakirjan Think and Grow Rich, ja joskus siitä oli semmoinen, mä en sitä silloin ensin lukenut, vaan oli tämmöinen sitten summariteos, minkä mä jostain netistä latasin, ja siitä tuli ensin hirmu huijattua, että eikö tässä ollutkaan nyt sellaisia supervinkkejä ja häkkejä, miten mä saan 1 000 000 tilille, ja yhtä suuren huijauksen mä muistan, kun mä ensimmäisen parisuhdekirjan ostin. Et nyt täältä löytyy sitten sellaiset vinkit ja häkit, että miten mä sitten oonkin yhtäkkiä niin kuin loistava parisuhde, mutta se onkin paljon muuta, ja ehkä se niin kuin rahan sit ilmentyminen elämässä ja se mindset, niin mä ainakin koen, että se nimenomaan kuvastaa, heijastaa, on peilinä, mitä metaforaa haluaa käyttää siihen niin kuin suurempaan itsetuntemukseen, minäkuvaan ja mindsettiin. Joo, ja tämä on mun mielestä nyt juuri se juttu, minkä takia esimerkiksi Dream on nimenomaan alustana aivan huikea. Että se tavallaan se raha ja se oma vaurastumisen mindsetti, niin ei se ole sitä muusta elämästä erillinen osa-alue. Ei se ole niin kuin tavallaan semmoinen, siis ylipäätään halutaan me tehdä minkälainen tahansa elämäntapa muutos, niin meillä on huomattavan paljon todennäköisempää onnistua siinä, jos me ei käsitellä sitä muutosta siitä muusta elämästä erillisenä niin kuin tavallaan projektina, vaan me otetaan se osaksi sitä kokonaisuutta. Ja nyt esimerkiksi kun Dream tarjoaa
myöskin niiltä muilta elämän osa-alueilta sitä tietoa, niin sieltä on mahdollisuus luoda niiden avulla, sen tiedon avulla se kokonaisvaltainen hyvinvointi, se perusta, joka taas sitten antaa niin kuin tavallaan se minkä päältä ponnistaa kohti sitten niitä omia tavoitteita, on ne sitten miltä osa-alueelta tahansa. Just näin, ja toi miltä osa-alueelta tahansa on mun mielestä avainteemana, että meillä jokaisella on niitä eri elämänvaiheessa tavallaan niitä suurempia palloja siinä kokonaisuuden pallomeressä. Et joskus se saattaa olla parisuhde, joskus se saattaa olla ammatillinen kehittyminen, joskus se saattaa olla fyysinen hyvinvointi, ja ne muuttuu ja välillä ne toistuu, ja sitten on kiva kuulla sunkin palautetriimistä, ollaan pyritty nimenomaan sieltä helposti, kuten Netflixistä sä voit valita sarjan tai leffan siihen fiilikseen, mikä sulla sillä hetkellä on, niin Dreamista siihen osa-alueeseen, mikä tällä hetkellä sulla elämässä on se joko painavin tai kiinnostavin. Mutta ennen kuin hypätään siihen vaurastumisen palloon, niin kerro vielä vähän sun taustasta, mikä sun tarina on? No niin, eli syy minkä takia minä olen tästä asiasta puhumasta on se, että mä oon omassa elämässäni joskus aikanansa ollut oikeasti huono rahan kanssa, eli mulla on taustalla, mä oon ollut ulosotossa, on aikanansa nuoruudessa menettänyt luottotiedot ja tehnyt elämässä virheitä rahan kanssa, ihan siis niin kuin tavallaan siinä arjen toiminnassa, arjen kulutuksessa. Ja siellä oli joitakin tiettyjä vinoutumia siinä, nimenomaan siinä omassa taloudellisessa mindsetissä. Ja nyt sitten nyt hirveän suurista summista puhuttu 10 000 euroa, mutta joka tapauksessa niin siinä vaiheessa, kun tapasin sitten lasteni tulevan äidin ja olisi pitänyt alkaa rakentamaan sitä elämää eteenpäin, ensiasuntoa ja ottaa perhettä ynnä muuta vastaavaa, niin sen sijaan, että meni ottamaan sitten ensiasuntoa varten lainaa, niin siellä olikin sitten tämä 10 000 takamatkaan ja luottotiedot mennyt. No mä onneksi silloin aikanansa sain siihen sitten lähipiirin takaman lainan, millä mä sain tietyllä tavalla putsattua sen pöydän. Mutta eihän se sitä mun niin kuin taloudellista mindsettiä, vaurastumisen mindsettiä muuttanut mihinkään, vaan joo, kyllä pidin huolen siitä sen jälkeen, että en tavallaan niin kuin koskaan uponnut kokonaan pinnan alle. Mutta edelleenkin ne toimintamallit, edelleenkin käytännössä se tilanne siinä omassa taloudessa oli sellainen, että ei siellä mitään niin kuin rahallista reserviä ollut, ja ihan varmasti kyllä niin kaikki raha meni ennen kuin seuraava palkka tuli, samoin kanssa sitten luottokortit tapissaan ja muuta. Ja ylipäätään niin kuin se ajatus esimerkiksi siitä, että laittaisin rahaa sivuun ja säästäisin tai sijoittaisin, niin mulla oli se ajatus, että kunhan nyt tässä ruuhkavuosien aikana, niin jotenkuten pärjätään ja pidetään huoli siitä, että on katto pään päällä, on muksuilla, on puhtaat vaatteet, on ruokaa nenä edessä, niin sitten joskus tulevaisuudessa, kun mä tienaan paremmin, niin sitten voi oikeasti alkaa huolehtimaan myöskin siitä omasta taloudesta. Aika meni eteenpäin, vuodet kului ja mä täytin 46, niin mä en edelleenkään tiedä, että mikä siinä, kun mä täytin 46, että mikä siinä oli tavallaan nyt juuri sinä vuonna sitten erityistä. Mutta joka tapauksessa niin mulle tuli hyvin vahvana silloin kokemus siitä, että mä olisin jollakin tavalla elämäni puolivälissä. Ja mä aloin niin kuin miettimään sitä, että mitä mä haluaisin sillä loppupuoliskolla tehdä. Mitä tavallaan mulla on semmoisia unelmia, sellaisia tavoitteita, mitä mä haluaisin elämässäni kokea, nähdä, jakaa toisten ihmisten kanssa. Ja hyvin monessa kohtaa niin siellä tuli se jarru, että ei mulla ole mahdollisuutta tähän, ei mulla ole niinku resursseja, ei mulla rahaa toteuttaa sitä. Ja samaan aikaan sitten niin mun kuitenkin tulot oli pikkuhiljaa kasvanut ja siinä vaiheessa kuuluin Suomen parhaimpaan kymmenykseen, eli voi sanoa, että tulot oli oikeasti ihan hyvät.
Mutta kun se edelleen se oma taloudellinen mindsetti oli se, mitä se oli, niin se käytännössä se raha vaan niin kuin valuu sormien välistä. Ja vaikka sitä rahaa oli enemmän, huomattavastikin enemmän, niin siltä huolimatta niin se tilanne niiden luottokorttien ja sen oman talouden kanssa oli ihan täsmälleen sama kuin silloin aikaisemmin. Niin silloin se kolahti, niin kuin, että hei, että kysymys ei ole rahasta, sen määrästä, tai kysymys ei ole siitä ympäristöstä, koska samaan aikaan mulla oli niin kuin, mulla alaisia, jotka tienas huomattavasti paljon vähemmän kuin minä, jolla oli huomattavan paljon parempi tilanne taloudessa. Niin mä ymmärsin, että se kysymys on siitä, että mitä mä teen, millä tavalla mä toimin sen rahan kanssa. Ja niiden taas taustalla, se mun toiminnan taustalla on se, että mitä mä siitä rahasta ajattelen. Mikä on se mun suhde rahaan, sen rahan käyttöön, sekä ennen kaikkea, mikä on se mielikuva minusta itsestäni sen rahan kanssa toimijana. Miten sä kiteyttäisit, mitä vaurastumisen mindset on? Ollaan nyt tässä vartti siitä puhuttu, ja on ollut välillä vähän pidempiä, välillä vähän lyhyempiä lauseita, mutta nyt tässä seuraa, mitä se nyt sitten oikein, mitä se tarkoittaa? Vaurastumisen mindset on juuri tavallaan se, että mikä on se sun henkilökohtainen näkökulma rahaan. Mitä sä ajattelet rahasta? Sekä myöskin mitä sä ajattelet rahan käytöstä? Onko se tavallaan niin kuin, onko se joku vähän semmoinen pelottava asia? Onko se joku semmoinen asia, mikä aiheuttaa stressiä? Vai onko se voimavara, jolla esimerkiksi luodaan uutta varallisuutta? Sekä sitten kolmas asia, millä tavalla sä näet itsesi sen rahan kanssa toimijana. Onko sulla taustalla esimerkiksi virheitä, mitä sä oot tehnyt omassa taloudessa? Tai onko sulla niin kuin olemassa sellainen tausta, että sulla ei ole sitä luottamusta itseesi sen rahan kanssa toimijana? Koska käytännössä nämä kolme asiaa tavallaan yhdessä on käytännössä sitten se oman talouden tai vaurastumisen mindset, ja sillä on äärettömän suuri vaikutus siihen, että mitkä oikeasti on ne tulokset sitten siinä omassa taloudessa. Hyvä kiteytys, hyväksytään. Julkiksista voi olla aina montaa mieltä, mikä niiden tavallaan rooli on esimerkkeinä tai tiedonlähteenä, mutta itselleni mä huomasin, että tuli vähän sellainen ok-olo sen oman vaurastumisen mindsetin haasteellisuuden kanssa, kun mä kuulin, että The Rock, Dwayne Johnson, niin haastattelussa mainitsi, noin, mennään tällä kameralla nyt sitten just. Dwayne The Rock Johnson, vanhana vapaapainijana myöhemmin elokuvanäyttelijänä, luulen, että monelle suurimmalle osalle suomalaisista myös tuttu hahmo, niin jonka varallisuus on tänä päivänä sadoissa miljoonissa, jossain käsittämättömissä käsitteissä, niin hän mainitsi haastattelussa, että hänen edelleen suurin pelko on se, että hänellä on $7 vaan rahaa. Kun hänellä on joskus ollut nuorena näyttelijä, hän on sit ollut täysin rahaton, koditon, hänellä oli se $7, jotenkin se on jäänyt niin polttona hänen, että vaikka nyt on niin iso varallisuus, niin edelleen se on se hänen pelkonsa arjessa se $7, niin siitä tuli itselle sellainen, että että mä en ole yksin tämän kanssa. Ja se mun mielestä onkin harmi tuossa rahassa, että mun piti nyt kuulla se tuolta Los Angelesista joltain julkikselta se, että mä en olekaan ainoa, joka on myöhlinyt rahojensa kanssa, ja mä en olekaan ainoa, jolla on ongelmaa säästää tai käsitellä rahaa mun elämässä, ja sen takia taas kerran on tosi kiitollinen tästä valmennuksesta ja että siitä, että säkin jaat sun oman tarinan, että se on aika normaalia. Meistä molemmat ja suurin osa Dreamin kuuntelijoista ollaan sukupolveja, että just kotona ei varmaan ole hirveästi puhuttu rahasta ainakaan avoimesti tai positiivisesti. Niin se on ihan ok, että siellä on niitä haasteita. Ja sä aloitatkin tuon Dreamin valmennuksen siitä, että meillähän jokaisella on ne omat leivänmurut, josta se taloudellinen mindset on syntynyt. Haluaisitko kertoa siitä vielä vähän lisää? Joo, koska siis nyt jos lähdetään oikeastaan liikkeen näin, että siis kun puhutaan, joskus aina tulee vastaan tämä kysymys, että voiko kaikki vaurastua? Onko vaurastuminen mahdollista kaikille?
Niin jos ajattelee sitä tilannetta Suomessa, niin vastaus on kyllä ja ei. Kyllä sillä tavalla, että periaatteessa niin silloin varsinkin kun eletään länsimaissa, missä on olemassa ilmaiset koulutukset ja sosiaaliturva ja ynnä muuta vastaavaa, niin periaatteessa meillä on hyvin paljon paremmat mahdollisuudet verrattuna moneen sitten esimerkiksi niin kehittyvän maan kansalaiseen nähden. Mutta samaan aikaan ei. Ihan sen takia, koska me kaikki ei todellakaan lähdetä samalta viivalta. Että vaikka me tietyllä tavalla ollaan Suomessa tasa-arvoisia keskenämme, niin me ei todellakaan lähdetä samalta viivalta, että siellä on valtava määrä ihmisiä, joilla ihan jo pelkästään niin kuin ajatus siitä, että hän itse pystyisi vaurastumaan, niin tuntuu aivan käsittämättömältä. Niin silloin tavallaan niin kuin, voiko sellainen henkilö vaurastua, joka ei usko itse siihen? Ei missään tapauksessa. Eli käytännössä niin meillä on jokaisella olemassa oma rahatarinamme. Ja nyt jos haluaa niin kuin esimerkiksi tätä konkretisoida, niin otetaan kaksi nuorta ihmistä. Toinen on elänyt vähävaraisessa perheessä, rakastavassa, lämpöisessä, erittäin niin kuin hyvät sosiaaliset suhteet, kaikki, näin niin kuin kaikki ok. Oikein mukava, oikein hyvä, turvallinen, hyvä lapsuus, mutta vähävarainen. Jolloin on iso riski olemassa siihen, että se hänen mielikuvansa siihen rahaan ja rahan käyttämiseen, niin ensinnäkään siellä ei juuri ole kokemusta siitä, kun ei ole ollut rahaa mitä käyttää. Toinen, niin aina silloin kun puhutaan jostakin oikeasti niukasta resurssista, niin siellä on aina myöskin olemassa sitten se huoli, että osaako sen kanssa toimia oikein. Että ne vähäiset varat, mitä nyt Petri taisi hypätä tuosta linjalta pois. Katsotaan, saadaanko Petri takaisin linjoille. Mutta mä jatkan sillä aikaa Petrin puolesta tässä näin, kun odotellaan Petriä takaisin linjoille, että tosissaan se oma vaurastumisen taloudellinen mindset, miten se on syntynyt, niin siihen nimenomaan vaikuttaa, tarinan Petri aloitti, ne omat kotiolosuhteet, minkälaisessa ympäristössä on kasvanut, minkälaisen esimerkin saanut, ensisijaisesti tietysti vanhemmiltaan, mutta myös sitten lähipiiriltään ja yhteisöltään. Itse kasvoin just hyvin tavallaan tyypillisessä lähialueessa Kouvolan kaupungin läheisyydessä pienessä Valkealan kunnassa, jossa kaikki oli aika samalla viivalla, rahasta ei hirveästi just puhuttu, niin se loi omat vaikutukset, mutta samaan aikaan mun rupesi sitten tulee 80-luvun lopulla syntyneillä, niin sitten tavallaan se ulkoinen yhtäkkiä illuusio ehkä siitä rahasta ja siitä, minkä verran sitä pitäisi olla ja miten sitä pitäisi käsitellä. Yhtäkkiä se, mä muistan, oli musiikki MTV rupesi silloin pyörimään ja tuli tavallaan suuri Amerikan maailma ja vaurastuneet nuoret muusikot sun muut sitten yhtäkkiä jokaisesta näytöstä siihen omaan elämään ja muistan vahva viesti siitä, että pitäisi olla rikas tai voitko sä olla onnellinen tai menestynyt, että se oli selkeästi elämässä onnistumisen mittari, jolloin sit pyrkimys ehkä sit nopeasti näyttäytyä varallisempana kuin oikeasti on, niin paine siihen oli kova, mikä oli tietysti ei niin yllättäen, niin aikamoinen oikotie epäonneen. Mutta se on siellä, että niin moneen elämän osa-alueeseen oli se sit siihen, että sä aloitat urheilua tai kehität itseäsi urheilijana tai haluat parisuhteessa pärjätä paremmin vanhemmuudessa, esihenkilönä tai työntekijänä, mikä se onkaan, niin siitä itsetuntemuksesta se kaikki alkaa. Ja siihen se oman taloudellisen mindsetin ymmärtäminen on ihan kriittinen osa. Eli niin kaikessa elämässä se itsetuntemus on elämässä onnistumisen lähtökohta. Et jos et sä ymmärrä, mistä se sun taloudellinen mindset tulee, onko sun mindsetti se, että sä pystyt ottamaan taloudellisia riskejä helpommin, sä pystyt hyppätä yrittäjyyteen helpommin, sä pystyt yrittäjänä
helpommin investoimaan sun yritykseen, vai onko sun mindset enemmän se, että sä et uskalla ottaa riskejä, sä et uskalla investoida itseesi, sä et uskalla investoida omaan hyvinvointiin. Se on yksi toinen esimerkki. Toiselle se taas saattaa olla just, että se raha on enemmän mörkö, sä et uskalla käsitellä sitä mörköä, sitä rahaa menee joka kuukausi enemmän kuin sitä tulee, mutta sä suljet silmässä siltä, sä et itse tuntemuksen kautta lähesty sitä asiaa. Joten kaikki lähtee siitä. Ja Petrin valmennus jatkuukin sit tästä oman taloudellisen mindsetin tuntemuksesta, siitä itsetuntemuksesta sit siihen vastuunottamiseen. Et meidän pitää pystyä olemaan äärirehellisiä tämän aiheen kanssa, että miksi meillä on semmoinen suhde rahaan kuin meillä on, ja sen jälkeen ottaa vastuuta siitä omasta tilanteesta. Ja näin me saatiin Petri takaisin linjoille. Nettiyhteys hävisi jonnekin, eli mulla on tätä studiota varten ihan oma 5G-pönttö, mutta se näköjään pudotti koko yhteyden tästä koko studiosta sitten pois. Mutta ei ole pudotettu sekään. Mä otin valtuuden jatkaa vähän sun tarinaa, ja en tuntenut näitä nuoria henkilöitä, mutta vedin tilanteen yhteen, että itsetuntemus on kuitenkin siinä taloudellisen mindsetin tunnistamisessa kaikki kaikessa, ja sanoin niin kuin kaikessa elämässä, oli se sitten omasta fyysisestä hyvinvoinnista, vastuunottaminen tai parisuhteesta, vanhemmuudesta, esihenkilönä toimimisesta, niin täytyy ymmärtää, mistä me tullaan, mitkä ne on meillä, ne meidän ympäristön luomat vaikutukset ja se meidän oma mindsetti. Ja sitten olin siirtymässä, mihin sun valmennus jatkuu mun mielestä hienosti, niin oli sit se, että kun me ymmärretään, kun me tunnetaan itsemme, kun me nähdään se kokonaisuus ehkä vähän sieltä lintuperspektiivistä, niin sitten vastuunottaminen siitä omasta tilanteesta niin on sitten se seuraava askel. Onko se ok jatkaa siitä vastuunottamisesta? Juuri näin. Mitä vaurastumisen mindset? Joo, siis tämä vastuu on tavallaan niin kuin, joo, eli vastuu ensinnäkin sanana on tietyllä tavalla meille sellainen, joka aiheuttaa vähän ristiriitaisia ajatuksia, koska me hyvin monta kertaa niin me samaistetaan sana vastuu syyllisyyteen. Ja joo, jos nyt ajatellaan, että se sun tämänhetkinen taloudellinen tilanteesi ei ole ihan just sellainen kuin mitä sä haluaisit, ja varsinkin sitten, jos sä oot jollakin tavalla taloudellisesti takamatkalla, niin kyllä hyvin todennäköisesti niin niillä sun valinnoilla, millä tavalla sä oot toiminut siinä sun elämässä, sun taloudessasi, niin niillä on merkittävä vaikutus siihen, missä tilanteessa sä tänä päivänä oot. Mutta samaan aikaan meille jokaiselle myöskin tapahtuu paljon sellaisia asioita elämässä, mille me välttämättä ei voida mitään. Niin nyt se ajatus siitä, että sä oot vastuussa jostakin sellaisesta asiasta, mihinkä sulla ei kuitenkaan ole sitä 100% kontrollia, niin se on tietyllä tavalla niin se on haastavaa. Ja nyt jos ajatellaan vaikka sitä meidän historiaa, sitä meidän taustaa, niin eihän me olla voitu itse vaikuttaa siihen, että minkälaiseen perheeseen me ollaan synnytty, tai mikä on ollut se lähiympäristön ajattelu sitä rahaa kohtaan, joka kuitenkin vaikuttaa suurella, niin kuin isossa määrin siihen, millä tavalla me sen kanssa tänä päivänä toimitaan. Mutta se vastuu kysymyksessä ei olekaan, tai kun puhutaan vastuusta, niin kysymys ei olekaan syyllisyydestä, vaan kysymys on siitä, että otetaan vastuu, että nyt mä olen se henkilö, joka niin kuin päättää, että mihinkä suuntaan tästä mennään eteenpäin. Eli toisin sanoen, niin mä itse näen sanan vastuu äärettömän voimaannuttavana, koska silloinhan se tarkoittaa, että jos mä otan jostakin asiasta vastuun, niin se mun tavoitteen tai se mun unelman toteutuminen ei olekaan enää kiinni siitä, että se muu maailma muuttuu. Se, että se Suomen hallitus tekee jonkun päätöksen tai ei tee jotakin päätöstä tai korot menee johonkin suuntaan tai ei mene, vaan se mun unelman toteutuminen on kiinni siitä, millä tavalla mä itse toimin omassa elämässäni.
Ja hyvin stoalainen lähestyminen tuohon vastuunottamiseen ja elämänkatsomukseen ylipäätään, että kyllä meillä niin kuin jokainen varmaan saa tämän saman pienen naurahduksen kuulle, kun miettii, kuinka paljon me käytetään energiaa asioihin ylipäätään taas elämässä, mihin meillä ei ole vastuuta. Sää, varmasti meille jokaiselle helpoin esimerkki, että kuinka paljon sä voit saavuttaa sillä, että sä kiukuttelet säälle, niin on hyvä esimerkki siihen, ja sama pätee sitten siihen kyllä jo taloudelliseen mindsettiin. Miten sä lähtisit purkamaan tätä tilannetta, jossa nyt ollaan? Eli mä oon käynyt vähän läpi mun taloudellisen historian, mistä mun tämä taloudellinen mindset on syntynyt. Siellä voi olla mörkötilanne, että raha on mulle vaikea asia, tai se voi olla mulle tällä hetkellä hyvinkin kiehtova asia, jos henkilöllä esimerkiksi just tulotaso tällä hetkellä kasvaa, mutta se ehkä huomaakin, että hetkonen, että mä luulin, että vähän jäisi enemmän sukan varteen. Että tilanne voi olla erilainen, mutta nyt me ollaan huomattu se tilanne, me ollaan vähän käyty läpi, että miksi me ollaan tämmöisessä mindsetissä ja tilanteessa talouden suhteen, kun me tällä hetkellä ollaan. Ja toi ihan kriittinen etappi, että me otetaan vastuu siitä, mihin me oikeasti voidaan vaikuttaa ja aloitetaan työ sen suhteen, että ei stressattaisi asioita, joihin meillä ei ole vastuuta. Niin valmennuksessa puhut sit arvoista ja tavoitteista seuraavaksi. Onko ne nyt, mihin henkilö sit seuraavaksi yhtään? Joo, koska jos sä haluat jotakin asiaa sun elämässä muuttaa, niin silloin on huomattavan paljon todennäköisempää, että sä sen muutoksen saat toteutettua, jos sulla on jollakin tavalla tiedossa, että mitä sä mihinkä suuntaan sä haluat elämässä mennä, mikä on tavallaan sen muutoksen tavoite. Ja nyt kun ajatellaan vaikka sitä taloudellista tavoitetta, niin mä tiedän, että tämä hyvin klassinen niin kuin esimerkki siitä, että tiettyyn ikävuoteen mennessä 1 000 000 euron sijoitusomaisuus on tavallaan jonkin tyyppinen klisee. Mutta jos nyt oikeasti miettii, niin onko se sellainen tavoite, joka herättäisi tunteita tai intohimoa, motivoisi oikeasti tekemään asioita sen eteen? Kyllä mä koen, että kun mietitään sitä oman talouden kehittämisen tavoitetta, niin on huomattavan paljon tärkeämpää miettiä, että mikä on esimerkiksi se elämäntapa, mikä on se, niin kuin, minkälaista elämää mä haluaisin tehdä, mitä asioita mä haluaisin siinä mun elämässä toteuttaa, mitä mä haluaisin ehkä mahdollistaa muille tai jakaa muiden ihmisten kanssa, mitkä on semmoisia, mitkä tuo mulle sitä merkityksellisyyttä. Ja sen jälkeen niin kuin miettiä sitä, että mikä on paljonko siihen tarvitaan rahaa. Eli nyt sen tavoitteen pitäisi aina herättää tunteita. Se tavoitteen pitäisi olla semmoinen, joka aidosti vetää meitä puoleensa, koska jos ei tee sitä, niin silloinhan se tarkoittaa, että se muutos tapahtuu puhtaasti tahdonvoimalla. Ja tahdonvoima on siitä meidän omasta tekemisestä. Se on tavallaan semmoinen asia, joka vie meiltä itseltämme energiaa. Niin silloin, jos meillä on joku vetovoimainen, motivoiva tavoite, niin me huomattavan paljon todennäköisempi päästään myöskin sitten sinne perille. Eli selkeyttää itselle, että mitä haluaa, niin kuin sanoin, se raha ei ole se elämän pääasia, vaan mitkä on oikeasti niitä elämässä tärkeitä asioita, mitä haluaisi sitten sen oman talouden avulla mahdollistaa. Ja sen puitteissa sitten määrittää niitä taloudellisia tavoitteita. Mä rakastan pyöreitä tasalukuja, niin kuin ilmeisesti moni muukin meistä, niitä on kiva asettaa tavoitteeksi, koska ne on jo esteettisesti usein ylivoimaisia moneen muuhun lukuun verrattuna, kuten se pyöreä ihana 1 000 000. Mutta kaksi omaa anekdoottia tuli tuosta mieleen. Tony Robbinsin Money-kirjassa oli tehtävä, että niin kuin laske kaikki sun villeimmät unelmat auki ja vähän laita vielä silleen niin kuin sinne plussaa. Et laske kaikki niin kuin listat, ja se oli silloin mä muistan, me tehtiin niin kuin parisuhdetehtävät, kaikki villeimmät unelmat ja sitten niille hintalappuja laskee yhteen. Ja ennen sitä mä sanoin, että mä ainakin itse 80-luvun lopulla syntyneenä, niin meille rupesi tulee sitten 90-luvun lopulla, 2000-luvun alussa rupesi tulee aikapäin näköä, mihin meillä ei ollut valmennusta. Niin se tavallaan
käsitys yhtäkkiä ruutujen kautta, että sun pitää olla miljonääri tai miljardööri ja onnistumisen mittari elämässä on suuret autot ja nopeat kämpät, vai meneekö se toisinpäin. Mutta anyways, yhtäkkiä rupesikin tulemaan tämä illuusio, että kaikkihan on superrikkaita ja sulla pitää olla nuorena hirveästi rahaa, ja se oli oma sitten niin tietysti oikotie siihen epäonneen. Niin jotenkin sitten itse kanssa, okei, no pitää olla iso tavoite, näköjään pitää olla tosi iso tavoite, ja no se on varmaan miljardi on hyvä tavoite, että semmoinen pitää olla. Mutta sitten kun teki sen tehtävä ja laittoi ne villeimmät unelmat, jotka oli vielä niin suhteellisen villejä, niin se luku oli kyllä oikeasti tosi kaukana miljardista. Ja se konkretisoi myös sitä, että nämä on nämä ihan villeimmät. Mun mielestä me niin kuin listattiin kaikki villeimmät paikat, missä olisi ihana joskus asua, ja unelmien autot, ja kyllä me joku venekin taidettiin netistä etsiä, mikä me haluttaisiin. Ja ei se silti, niin kuin, se oli tavallaan alkumiljoonissa silti. Ja sitten kun sen niin kuin rikkoo vielä, että no mikä oikeasti olisi niin kuin tosi upeata ja onnellista, niin se olikin itse asiassa niin kuin tosi kevyt tavallaan se luku. Niin se antoi just sellaisen hyvän perspektiivin siihen, ja sitten antoi sellaisia konkreettisia asioita, että okei, oma kämppä, missä on tilaa, ja tämmöiset asiat onkin saavutettavia, ja miten sen pystyy sitten rikkomaan niin kuin pienemmiksi palasiksi. Kyseisessä kirjassa vielä Tony Robbins niin kuin kertoo esimerkin omasta valmennustilaisuudesta, missä siellä oli juuri ollut nuori mies, kun he kyseli niin kuin yleisöltä, että heittäkääpä lukuja, minkälaisia lukuja tuohon kohtaan tuli, että paljonko ne oikeasti ne unelmat maksaisi. Ja siellä sitten nuori mies oli muutaman miljardia dollaria sitten heittänyt luvun sieltä, ja kun Tony Robbins alkoi sitä asiaa hänen kanssaan purkamaan, niin kävikin ilmi, että siellä aika monessa kohtaa oli tavallaan niin kuin mennyt vähän sekaisin se, että kumpi oli se tärkeä asia, oliko se kokemus vai se omistaminen. Eli nyt, jos tavallaan haettiin vaikka jotakin esimerkiksi Karibian lomaa, 2 viikon Karibian lomaa, niin oliko olennainen asia se 2 viikon loma, vai oliko olennainen asia se, että se loma tapahtui omalla saarella, joka on 50 viikkoa vuodesta taas sitten tyhjänä. Niin aivan. Niin tavallaan myöskin sitä, että siihen lukuun vielä erityisesti vaikuttaa se, kun miettii, että oikeasti mitä kokemuksia haluaa siinä elämässä. Ja esimerkiksi tämä on hyvin klassinen tehtävä eri valmennustilaisuuksissa, on juuri niin kuin sanoit, niin laittaa niitä omia unelmia ylös. Mä oon huomannut, kun sitä tehtävää on vuosien varrella teettänyt kymmeniä kertoja, ja on paljon myöskin sellaisia ihmisiä, valmennukseen osallistujia, jotka on osallistunut siihen samaan valmennukseen useampaan kertaan. Niin mitä useamman kertaan sen tehtävän tekee, niin sitä enemmän siellä korostuu ne kokemukset, sitä enemmän siellä korostuu ne asiat, mitkä pystyy jakamaan esimerkiksi niille itselle tärkeiden ihmisten kanssa. Joo, olen vahvasti sitä mieltä, että jos sieltä listasta ei löydy sitä unelmista, löydy jotakin hienoa urheiluautoa, niin sitten siinä on joku mennyt olennaisesti pieleen. Mutta joka tapauksessa sitä enemmän siellä korostuu sitten ne kokemukset. Mikä on sun vaurastumisen tavoite? Talouden riippumattomuus, eli pystyisi niin kuin elämään sellaista elämää kuin mitä elää tällä hetkellä, ilman että siellä on sitä pakkoa niin kuin käyttää tiettyä aikaa elämästä siihen rahan tienaamiseen. Eli toisin sanoen niin kuin saisi enemmän vapautta siihen omaan ajankäyttöön. Ja tämä ei tarkoita todellakaan sitä, että työnteon lopettaisin, vaan se, että pystyy tekemään sitä työtä omilla ehdoilla, pystyy niin kuin tekemään niitä aidosti itselle merkityksellisiä asioita riippumatta siitä, että tienaako niistä riittävän hyvin. Eli toisin sanoen, niin siinä niin kuin elämästä häviää se tienaamisen pakko ja pystyy keskittymään enemmän siihen, että pystyy vaikka sitten auttamaan ihmisiä ja tuottaa heille sitten niitä merkityksellisiä asioita, auttaa heitä kohti heidän tavoitteitansa. Onko se numeraalinen tämä tavoite vai? Siis on siinä jotakin tavallaan niin kuin olemassa sillä tavalla, että niin kuin, kyllä se kannattaa pilkkoa se tavoite myöskin
välietapeiksi, jolloin siellä tulee sitten oikeasti myöskin ne mitattavat numerot mukaan. Eli mulle käytännössä riittää oikein hyvin, että se vuosiansio on jotakin siellä vajaa 100 000 euroa, niin se riittää hyvin. En tarvitse sitä viinilinnaa Toskanasta. Et tarvitse sitä. En tarvitse. Riittää se huvila. Se on hyvä. Yksi semmoinen itselleni parhaimmin toimineita tavoitteeseen liittyviä malleja on mä sanon tämän nyt englanniksi, tässä on täydellinen quote Atomic Habits-kirjan kirjoittajalta James Cleariltä, mä tämän vetäisin just ylös, että you do not rise to the level of your goals, you fall to the level of your systems. Ja se oli mulla ehkä jopa Dreamin aloitusvaiheessa, meillä tuli paljon hyviä valmennuksia, missä tavoitteiden asettaminen oli aina tosi tärkeää. Mä jossain vaiheessa vähän huomasin, että mulla kuluu aika paljon aikaa mun tavoitteiden asettamiseen. Ja just siellä oli sitten ne kivat pyöreät luvut tavoitteina, mutta progressiota ei oikein nähnyt. Niin tuossa sellainen välimuistutuksena, että mun mielestä tosi kriittistä niissä tavoitteissa, ne välietapit on sen takia tärkeitä, että niiden välietappien avulla sä pystyt rakentamaan niitä systeemejä, eli suomeksi, miten sä organisoit sun päivän. Mitä sulla pitää joka päivä tapahtua. Ja mulla ehkä jopa ja tää on nyt henkilökohtainen juttu, en sano, että tämä toimii kellekään muulle, mutta kun mä katson taaksepäin mun viimeistä 15 vuotta, jotka on ollut nimenomaan ne vuodet, että jääkiekko ei ollut enää ykkösjuttu mun elämässä, niin ne, jolloin on tapahtunut eniten progressiota, on ollut ehkä ne, jolloin mulla tavallaan ne tavoitteet on jopa unohtunut, mutta se arjen rutiinit on ollutkin sitten, että tavoitteet on määritetty, välietapit on pilkottu, ja sitten ne on vähän niin kuin jopa unohtunut, ja sitten se päivittäinen toiminta on vähän niin kuin vaivihkaa vienyt niitä kohti. Ja se mun mielestä rahassa ehkä erityisesti se niin kuin helposti sumenee, ainakin itselläni ne kaksi eri, että okei, sulla pitää olla se miljardi tai miljoona tai joku pyöreä kiva luku, mikä on täysin irrallinen. Ja sitten se arki tavallaan helposti jää tosi irralliseksi siitä, koska se on yhtäkkiä niin ulkopuolinen, ja sä sun valmennuksessa käsittelet kyllä tätä hyvin, että kun ne nimenomaan pitää synkata yhteen. Joo, ja vielä tuossa niin korostan sitä, että nyt jos siellä on esimerkiksi se 1 000 000 euron vaikka tavoite jossakin tiettyyn päivämäärään mennessä, niin siinä helposti käy niin, että aletaan elämään sellaista sitkun elämää. Eli toisin sanoen tavallaan lähdetään etenemään kohti sitä tavoitetta niin, että nyt tässä vaiheessa elämää mennään näkkileivällä ja kaurapuurolla. Että kaikki tavallaan niin kuin aletaan kurjistamaan sitä elämää nytten ja satsataan kaikki sinne jonnekin tulevaisuuteen. Niin jokainen ymmärtää, että jos se sun väyläs kohti sitä sun unelmaa on sellainen, että sä vuosia, ehkä vuosikymmeniä kurjistat sitä sun elämää päästäksesi siihen sun unelmaan, niin se ei ole hirveän houkutteleva se väylä. Vaan silloin, kun sä mietit sitä asiaa enemmän sen elämän laadun näkökulmasta, mietit niitä elementtejä, mitä sä haluat siihen elämään tuoda, ja alat toteuttamaan sitä jo tässä vaiheessa, niin silloinhan sä käytännössä elät sitä sun unelmaa. Eli mä tykkään monta kertaa rinnastaa tämän oman talouden kehittämisen niin oman kunnon kehittämiseen. Että jos ajatellaan vaikka, että sä haluaisit olla paremmassa kunnossa, voidaksesi vaikka, mä oon huomenna lähdössä 25 kilometrin tuohon polkujuoksutapahtumaan. Okei, wow. Voidaksesi toteuttaa sellaisen, niin sun pitää olla niin kuin hyvässä kunnossa. Niin nyt jos sä ajattelet, että se sun konsti siihen kuntoon pääsemiseksi on se, että sä puotat 10 kiloa painoa pois, niin ensinnäkin sä alat kurjistamaan sitä elämää, sä alat miettiä, mistä kaikesta sun pitää luopua, että sä pääset siihen tavoitteeseen. Joo, periaatteessa, jos sä runtaat sen läpi projektina, niin sä saatat oikeasti päästäkin siihen. Mutta hyvin todennäköisesti sen juoksutapahtuman jälkeen ne paino sitten taas pomppaa takaisin sinne alkuperäisiin lukemiin. Mutta jos sä ajatteletkin sitä asiaa niin, että okei, nyt pärjätäkseni siinä juoksutapahtumassa, niin minkälainen mun pitäisi olla ihmisenä? Hyvinvoiva, terveellisesti elävä ihminen.
Ja sä alatkin tuomaan niitä asioita, että okei, että millä tavalla hyvinvoiva terveellisesti elävä ihminen elää. Millä tavalla hän syö, millä tavalla hän liikkuu. Ja sä alat tuoda niitä asioita tähän päivään, tähän tämänhetkiseen arkeen. Niin se sun kuntos alkaa paranemaan. Mutta samaan aikaan paranee myöskin se sun elämänlaatus. Sä käytännössä pääsetkin elämään tietyllä tavalla sitä sun unelmaa, sitä sun tavoitteita jo tässä hetkessä. Ja sen avulla sä kehität myöskin sitä sun fyysistä kuntoa. Ihan sama tapahtuu sen talouden kanssa. Sen sijaan, että sä niin kun alkaisit säästämään joka asiasta ja miettimään, että millä tavalla sä saat sen tavoitteen joskus kaukana tulevaisuudessa mahdolliseksi, niin sä alatkin miettimään sitä, että okei, millä tavalla oikeasti vauras ihminen toimii sen rahan kanssa. Voin kertoa sen, että ei toimi sillä tavalla, että se raha käytännössä tarkoittaa vain ostovoimaa. Että siinä vaiheessa, kun tulee 10 000 tilille, että mitäs kaikkea mä tällä saan. Vaan kysymys on siitä, millä tavalla saa sen rahan tekemään töitä sun puolesta. Jotta sulla olisi rahaa, mitä käyttää, jotta sulla olisi rahaa, mitä sä voisit niin kuin oikeasti siinä elämässä niin kuin tehdä niitä mukavia asioita. Joo. Ja maalailematta nyt piruja seinille, mutta kyllä mä sanon, että jokainen, joka on vaikka tähän 38 ikävuoteen asti elänyt ja varmaan vähempikin riittää, niin tietää, että yllätyksiä, jos jotain on luvassa, niin yllätyksiä tässä elämässä. Kyllä ainakin itselleni myös niin kuin sit ihan se, että jossain vaiheessa, kun mietti niitä, että okei, nyt tuli näin monta tonnia tilille, mitäs kaikkea mä tällä ostan, ja vivutan sen ihan siihen nollarajaan, ehkä vähän miinuksellekin, niin sitten kun ne ikävät yllätykset, joita aivan varmasti on luvassa, niin ne on sitten ekstra ikäviä, kun sulle ei olekaan taloudellista turvaa, niin niitä ottaa vastaan. Niin, semmoinen friendly reminder kaikille itselle mukaan, että sadepäiviä on luvassa, että valmistaudutaan niihinkin. Ja tämä on itse asiassa, jos mietitään tämänhetkistä tilannetta, eli mikä on meillä esimerkiksi Suomessa, niin nyt eri pankit on tehnyt tutkimuksia, eli tämmöinen huoli siitä rahan riittävyydestä, niin tämä on tietyllä tavalla aina yhdistetty niin kuin pienituloisuuteen. Eli nyt kun on vähän rahaa käytettävissä, niin ymmärrettävästi, niin jos niin kuin, sähkön hinta nousee tai ruoan hinta nousee, niin siinä hyvin helposti ollaan tilanteessa, että se raha ei tahdokaan riittää. Mutta nyt ollaankin viime vuosina ajauduttu siihen tilanteeseen, että tämä huoli rahan riittävyydestä koskee myöskin keskituloisia, jopa hyvätuloisia. Ja se johtuu juuri siitä, että kun sitä rahaa on enemmän ollut käyttää, niin on mitoitettu ne kulut sen käytettävissä olevan rahan mukaiseksi. Jolloin siinä vaiheessa, kun sinne kulupuolelle tuleekin niitä yllätyksiä, siellä ne korot nousee tai sähkön hinta nousee, niin huomataan, että siellä ei sitä väljyyttä olekaan. Ja ollaankin sitten taloudellisesti pulassa. Tiputaankin paljon korkeammalta usein myös. Kyllä. Mutta sä äsken puhuit tuosta James Clearista ja tämä on niin kuin mun mielestä tämä James Clearin kirja Atomic Habits on sen mindsetin näkökulmasta erinomainen kirja. Eli mikä tuntuu jännältä, koska siinähän puhutaan nimenomaan niin kuin tekemisestä, toimintamalleista, rutiineista. Ja hänhän nyt sitten, niin jos ajatellaan vaikka niitä omien unelmien saavuttamista, niin hän puhuu siinä kirjassa juuri siitä, että mistä säkin äsken lähdit liikkeelle, että siellä asetetaan niitä tavoitteita ja siihen tavoitteen asettamiseen laitetaan paljon energiaa. Ja sen jälkeen mietitään niitä toimintamalleja käytännössä, millä tavalla, mikä on niitä rutiineja, millä siihen tavoitteeseen päästään. Mutta hyvin monta kertaa unohdetaan tietyllä tavalla sen niin kuin homman ydin. Eli mikä on se sun mielikuva sinusta itsestäsi, mikä on se sun mindsettis. Koska tämä on taas sitten se, joka määrittää oikeasti sitä sun toimintaasi. Koska sun toiminta, jos sä teet sen suunnitelman sinne sun tavoitteen saavuttamiseksi, ja se sun suunnitelmas poikkeaa siitä, millä tavalla sä siitä asiasta ajattelet. Sä et itse niin kuin tavallaan usko siihen suunnitelmaan. Niin sä et kovin pitkään sitä pysty sillä stoalaisilla kurinalaisuudella toteuttamaan sitä sun toimintamallias.
jos et sä siihen oikeasti niin kuin ajatuksen tasolla, uskomuksen tasolla usko. Me rupeaa kohta meidän kellossa mittari loppumaan. Mä ajattelinkin, että käsiteltäisiin toi sun valmennuksen seuraava vaihe mindsetin muuttamisesta ja siinä muutoksen 3 tasosta, se ensimmäinen identiteetin muuttaminen, mutta siinähän se sitä aasinsiltana vähän tulikin. Jäikö jotain vielä lisättävää, jos jätetään siitä sitten pieni teaseri noihin mindsetin muuttamisen seuraaville tasoille itse valmennukseen katsottavaksi? Joo, koska nyt tuossa niin kuin sanoin, niin se ydin on siellä, se sun identiteetti, se sun mindsettis, mikä on niitä sun uskomuksias. Ja nyt taas sitten niiden uskomusten muuttaminen pelkästään ajattelemalla, pelkästään toivomalla, ei sekään myöskään toimi, vaan sä käytännössä James Clearin sanoin, yksi pieni teko, yksi pieni rutiini kerrallansa, niin tietyllä tavalla lunastat sen sun mielikuvan siitä sun uudesta identiteetistä, eli siitä, minkälaiseksi henkilöksi sä haluat kasvaa, kehittyä, jotta sä voit ne sun unelmat toteuttaa. Nyt on tullut monta hyvää kohtaa. Tämä mindsetin muuttaminen, onko se ensimmäinen, josta meidän jokaisen nyt tulisi lähteä sitten tälle taloudellisen mindsetin muuttamisen matkalle, vaurastumisen mindsetin matkalle, vai mistä alkaa kasvumatka kohti taloudellista hyvinvointia? Kyllä mun mielestä on tärkeää, että siinä tulee se toiminnallinen muutos ja sitten se ajattelun muutos tulee yhtä aikaa. Sen takia, koska nämä kaksi, ne vahvistaa toinen toisiansa. Eli niin kuin sanoin, jos sä et usko siihen toimintaan, niin et sä pysty pitkään sitä toimintaa toteuttamaan. Mutta samalla taas sitten myöskin, niin jos se sun toimintasi on sen vastaista, mitä sä haluaisit niin kuin nähdä itsesi ja sitä omaa tulevaa identiteettiäsi, niin ei sekään myöskään niin kuin kanna, vaan tärkeää on, että näitä tehtäisiin yhtä aikaa. Ja silloin, kun niitä tehdään yhtä aikaa, ne vahvistaa silloin toinen toisiansa. Siinä on hyvä kiteytys ja starttisparkki omalle taloudellisen hyvinvoinnin kasvumatkan aloitukselle. Kiitti ihan hirveästi, Petri, tästä LinkedInin live-webinaarista ja erityisesti sun upeasta valmennuksesta Dreamin valmennuskirjastossa. En voi enempää suositella Petrin valmennusta. Se on jotenkin ihanan kauniisti onnistunut olemaan tosi kattava, monipuolinen, mutta samaan aikaan erittäin tehokas pakkaus. Jos olet TV-sarja bingeaaja, niin se hoituu aika helposti yhden illan tai aamun aikana koko valmennuksen myös kuluttaminen, jos innostuu niin kuin itse siitä innostuin. Mistä, Petri, muuten sun toimintaan ja ajatuksiin ja sinun voi tutustua kuin Dreamista? Elikkä mulla on Vaurautta ja hyvinvointia podcasti, joka ilmestyy 2 kertaa viikossa. Tämä podcasti käsittelee sitä käsitettä vauraus vähän laajemmasta näkökulmasta. Eli niin kuin sanoin aikaisemminkin, niin se meidän talous ei ole sitä muusta elämästä erillinen osa-alue. Ja nyt jos me halutaan jollakin osa-alueella saavuttaa huipputuloksia, niin meillä tulisi olla se pohja, se perusta, se kokonaisvaltainen hyvinvointi kunnossa. Ja senpä takia niin mä oon tähän podcastiin pyytänyt eri elämän osa-alueiden asiantuntijoita, joilla on sitä tietoa, joka auttaa sua sitä luomaan sitä pohjaa. Mutta on pyytänyt myöskin elämässään suuria muutoksia tehneitä ihmisiä, jotka taas sitten sillä omalla esimerkillänsä inspiroi meitä jokaista, että se muutos on meille mahdollista. Taikka on pyytänyt elämässään menestyneitä ihmisiä, jotka taas sitten näyttää sitä mallia, että se menestys on mahdollista meille itse kullekin. Eli tämä Vaurautta ja hyvinvointia podcasti. Sitten on omat verkkosivut, mistä löytyy myöskin tietoa mun valmennuksista. Se on onnellisempielämä.fi. Niin? Onnellisempielämä.fi. Samalle sivulle pääsee myöskin vaurautta ja hyvinvointia.fi
niin kumpaakin käyttäen. Sieltä löytyy muuten, jos haluaa niin kun ottaa siihen oman talouden kehittämiseen tämmöisen työkalun käyttöön, niin siellä on tämmöinen ilmainen budjetointiohjelma, joka auttaa toisaalta suunnittelemaan sitä omaa taloutta, seuraamaan millä tavalla se suunnitelma toteutuu, sekä myöskin niin vähän laajemmasta näkökulmasta sitä omaa, millä tavalla sitä rahaa kannattaa sitten siinä arjessa, millä tavalla sen kanssa kannattaa toimia, jotta olisi lyhyellä aikavälillä turvassa, eli siellä olisi se puskuri kunnossa. Toisaalta pääsee myöskin niistä huonoista veloista pääsee eroon, sekä sitten pystyy rakentamaan sitä taloudellista hyvinvointia sinne tulevaisuuteen, mutta mikä tärkeintä, myöskin hyvällä omalla tunnolla käyttää sitä rahaa tässä hetkessä niihin mukaviin asioihin, jolloin myöskin nauttii sitä matkasta. Eli vaurautta ja hyvinvointia.fi, sieltä löytyy myös sitten podcastia ja paljon tosi kattavasti tietoa. Olet tekemässä isoa palvelusta vaurastumisen mindsetin kehittämiseksi tuolla kirjastolla, mikä sulla sielläkin on. Kiitos vielä kerran, Petri, ihan hirveästi. Onko minkälainen nestetankkaus, lepo, valmistautuminen huomiseen 25 kilsaseen polkujuoksuun? Onko tämä Jyväskylässä tämä polkujuoksu? Ei, kun tuolla Isosyötteellä. Okei. Isosyötteellä, eli tässä on tuosta pitäisi lähteä kohta, lähdetään ajamaan sinne, ajetaan tänään jo perille ja siellä on sitten rentoa olemista. Sinne tulee, meitä on pieni porukka sitten siellä ja rentoa olemista, mökkeilyä ja hyvää ruokaa ja huomenna sitten niin on se itse juoksutapahtuma. Osa porukasta osallistuu, osa sitten ei ja sitten sen päälle sitten vielä rentoudutaan sitten siellä, voivotellaan noita särkeviä lihaksia sitten illalla ja koitetaan saada nukuttua yön yli ja sunnuntaina sitten paluu taas arkeen. Kuulostaa aika täydelliseltä viikonlopulta, jos multa kysytään. Kiitos kaikille linjalla livenä olleille tai jos katsoit tätä tallenteena dream.fi. Sieltä löytyy Petrin uusin valmennus. Kiitos, että oot paras osa Dreamia ja hyvinvoivaa viikonloppua sullekin. Kiitos kovasti. Moi moi. Moi.